Tiesitkö, että lastensuojelu on Suomessa miljardiluokan bisnes, jossa tahkotaan jopa 30% voittoja? Lasten hädällä, perheiden kärsimyksellä ja meidän verorahoista. Laitossijoituspaikkoja tarjoaa Suomessa enimmäkseen terveysjätit, jotka määrittelee vuorokauden hinnaksi jotain 200 jopa yli 1000 euroon. Yksityisillä firmoilla on myös mahdollisuus valita omat asiakkaansa, eli palvelun saaminen ei ole taattua. Jopa viidennes huostaanotoista voitaisiin välttää toimivilla mielenterveyspalveluilla. Mutta niihin meillä ei yhteiskuntana tunnu olevan varaa, mutta perheiden rikkomiseen kyllä sit vaan on. 30% miljardista on 300 miljoonaa. Eli näin paljon siitä, mitä me maksetaan palvelusta, niin valuu sinne ulkomaalaisten sijoittajien taskuun. Sen sijaan, että sekin raha satsattaisiin vaikka niihin mielenterveyspalveluihin. Meidän pitääkin säätää laki, jolla saadaan voiton tavoittelu ulos lastensuojelusta. Ja heti.